pikkukin kiku eka kertaa, niin että, se oli ihan silleen, kun mä kerroin sen, että täh, mä olin joku 12, ei mulle kerrottu ikin mitään. Yle. Hello, se on Demonen täällä, kanssani Elastinen. Todellakin, täällä ollaan. Uusi loppuun asti biisi on ulkona ja me ollaan täällä pelaamassa Would You Rather Challengea. Mulla on täällä nippu kysymyksiä. Vuorotelle kysytään toisiltamme lapussa oleva kysymys. Jos jäätyy, ei saa pistettä. Jos vastaa se, mitä sydämeltä ensimmäisenä tulee mieleen, saa pisteen. Hyvin yksinkertaista. Kumpi mieluummin, eläisit Star Wars vai Game of Thrones maailmassa? Game of Thrones maailmassa. Helpot alta pois. Ei jäätynyt. Ja sä et välttämättä usko tätä, mutta mä tuun varmaan olemaan sun vieraistoskin melkein ainoa, ketä koskaan katsonut jaksoakaan Game of Thrones. Jees, kiitos. Meidän video on valmis tältä Siis et oo kattonut Game of Thrones. Mä säästän sitä, mä jotenkin himottelen sitä. Mä haluan katsoa sen kerran koko sarjan sitten. Ja mä en tiedä, mulla ei nyt just oo siihen aikaan. Okei. Okay. Saisit nyt 100 000 euroa vai 10 euroa joka päivä lopuelämääsi? Joo, 100 000 euroa välittömästi. Niin kuin. Bring it, bring it. Mä olin, mun hymy levisi, jos saat 100 000 euroa, niin had me at 100 000 euroa. Jos sulle tulisi nyt niin sanottu touhu 100 tonnia, niin mihin se menisi? Mä veisin kaverit, bändin jätkät veisin illalliselle ja silleen vedettäisiin 4 päivää yksityiskoneella pitkin. Ei se kyllä riitä. 100 kiloa ei riitä tuohon yksityiskonetouhuun vielä juuri kauheasti. Tai sit saa sen Suomi-yksityiskoneen, sen missä istutaan tälleen ja ei ole vessa. Se, millä kaikki me suomalaiset artistit lentää. Tiedätkö, millainen vessa on suomalaisessa yksityiskoneessa, millä mennään, millä jengi kun ne postaa? Mulki on Instassa kuvia, missä meillä on yksityiskoneen vieressä tänne näin. Niin, tiedätkö, millainen vessa siinä on? Se kuulostaa siltä, että siellä on joku ämpäri. Siellä on viimeinen penkki, joka nousee ylös näin, ja siellä on kissahiekka alla. Real deal, oikeasti näin se toimii. Ja sit kun sä lennät leviltä himaan, se on just sen 2,5 tuntia, koska se on niin kuin pitkä matka, niin olihan sitä nyt pakko testaa. Ja ne jengi sanoi, että nämä ei ole informatiivisia luksusta. Videoita. Siis luksusta. Siitä oli maksettu. Nyt mennään. Kumpi mieluummin? Eläisit tylsää elämää tästä hetkestä eteenpäin lopun elämääsi vai uudelleen syntyisit vastakkaisen sukupuolen edustaksi kaikki ne muistoinesi? Syntyisin uudestaan. Ja se, siis jälkimmäinen. Hankaloittaisiko ne muistot sitten jotenkin mukaan? Siis, mäkin ajattelin tämän vaan silleen, että mitä, 28 lisävuotta, niin kuin silleen, että niin. Et, kyllä mä ottaisin niin kuin kuolemattomuudenkin. Mutta olisi kyllä työlästä olla tarhassa ja muistella jotain, miten veroilmoituksia. Elastinen, kumpi mieluummin? Murhaisit kodittoman, mutta kukaan ei saisi koskaan tietää. Vai et murhaisi ketään, mutta kaikki luulisivat sinun murhanneen kodittoman? Niin, toi on kyllä paha. Ei, mä uskon siihen, että mä en murhaisi ketään, koska the truth will set you free. Ja sitten niin kuin oma tunto olisi ainakin puhdas. Mutta sitten istuisi linnastoa 13 vuotta. Niin kuin. No hei, räppäri. Mutta kodit on tämmöinen niin kuin leima, että mitä ikinä. Niin kuin. Mitä teillä on nyt kans tullut kirja ulos 7 veljestä? Joo, ja siellä on siis nimenomaan, no ei ole murhattu kodittomia, mutta on tehty kaikkea ihan kauheuksia. Ja niin kuin, se, miten Suomi Rap lähti liikkeelle, niin se lähti niin kuin räjähtää, että siihen on kaiken näköisiä semmoisia lieveilmiöitä, mitä muuhun ei ole enää liitetty. Esimerkiksi jotain niin kuin kunnon sekoilureissuja ja niin kuin, tiedätkö, jotain tappeluasioita ja tuollaisia noin. Niin, tuollaista kirjaa olisi ihan turha tehdä, jos ei niitä kertoisi rehellisesti, että mitä kaikkea on tapahtunut. Ja lisäksi niistä on monet muuttunut sit ajan kanssa aika hauskoiksi tarinoiksi. Esimerkiksi meillä oli tätä Rocking the North-porukan kanssa hirveä riita jossain vaiheessa, se oli Pikku G. Ja Pikku G oli, mä just juttelin tästä Pikku G:n kanssa, niin se oli silloin niin pieni, että sille ei koskaan kerrottu koko asiasta mitään, mutta meillä oli kaikkien niiden muiden kanssa, siellä oli noit skandaalit ja muut, niin meillä oli hirveä kyräily ja siinä oli jotain niin kuin isohoja skandaalia, ja niillä oli sovittu Helsingin juna-asemalle tappelu. Luen lisää kirjasta, on kova meininki. Mut ei... Myös Pikku G, siellä on totuus. Kuulet sen sieltä. Pikku G kikui ekaa kertaa, niin että... se oli ihan silleen, kun mä kerroin sen, että täh, mä olin joku 12, ei mulle kerrottu ikin mitään. Kumpi mieluummin? Olisit avioliitossa henkilön kanssa, jota sinä et rakasta, vai henkilön kanssa, joka ei rakasta sinua? Au! Kauhea kysymys, tää on kauhea. Kaikki on niin kuin the worst case scenario, kummin päin vaan. Mä jotenkin mä uskon niinku silti niin siihen, niinku, että tuolla niinku meitä on mitä 7 miljardia ihmistä, niin kyllä jokaiselle joku on. Niin se, että et päätyisi niinku avioliittoon silleen, että et jommalla kummalla puolella ei rakkautta ollenkaan, niin se on mulle niinku ajatus, mitä mä en voi niinku käsittää edes. On vähän
niin kuin hämmentävä kysymys. Ehkä oli aika paha. Tämä oli päivä pahin. Niin. Päivä pahin. Ja sanon, jäädyn kunnialla. Mm. Ja äijäkin on nyt viime aikoina niin kuin tämä uusin biisi loppuun asti. Niin. Ja Super Boy. Sehän kertoo tämän, vähän niin kuin tästä aiheesta ehkä just niin, että niin kuin sitoudutaan siihen loppuun asti. Mutta kyllä mä silti sitten, niin kuin, että mä ikinä olisin naimisissa, jos ei siinä olisi sitä tunnetta. Niin, mutta kun mun mielestä sekin on hienosti joku elämää nähnyt elämänviisas eläkeläinen sanonut, että niin kuin parisuhteeseen ja ihmiseen ja itse avioliittoon ajatuksena ja käsityksenä pitää niin kuin sitoutua silleen, niin kuin, että sitä, siihen nähdään. Niin sanoit sinä just mua elämää nähneeksi eläkeläiseksi? Vai puhutte Cheekistä? Niin mä en puhunut sun biisistä, mä puhuin yhdestä. Mä oon lukenut kirjoja, mä en tiedä sen kaverin nimeä, mutta joo. No niin, nyt laitetaan joku helpompi, joku kevyempi. Ei mennä näin diippeihin. Kumpi mieluummin? Joutuisit tappamaan eläimen jokaista liharuokaa kohti vai lopettaisit lihansyönnin? Lopettaisin lihansyönnin. Se on niin kuin to-do-listillä ollut aika pitkään. Mä en ainakin vähentää karsia kaikkea. Miksi mulle tulee näitä tappamiskysymykset? Onko tämä joku rappiklisee, tiedätkö? Sitten mä oon ihan täysin sattumavaraisuusjärjestelmä. Mut tunnetaan tänne nimenomaan siitä, että mä tapan kodittomia eläimiä. Niin kuin, kodittomia eläimiä sille. Ja kodittomia eläimiä. Espanjan koira tarhalla. Ihan kauhean jätkä. Kumpi mieluummin, olisit valtion presidentti vai monikansallisen pörssiyrityksen johtaja? Yrityksen johtaja. Okei. Okay. Warfer. Mä ajattelin niinku pitkäikäisesti silleen, että 4-6 vuotta silleen niinku pressan kausi. Monikansallisen pörssiyrityksen johtaja, niin pystyi sitten niinku grindaa sen 5-15 vuotta ja elää niinku herroiksi loppuelämän. Pressana sulle jää niinku aina tietty taakka ja status, mutta se on toisaalta siisti asia. Niin. Että saat katsoa niitä sun valtion futispelejä sit. Mä olin kerran, Mauno ja Tellervo istuu ravintolapöydässä iltaa kerran. Se on kyllä bossi, niinku kyllähän siis presidentti, se on niinku for life. Se on sellainen niinku kunnianimi myös samalla. Ei, anna tulla. Kumpi mieluummin? Vetäisit kaiken musiikkisi pois levityksestä vai lopettaisit keikkailun? Lopettaisin keikkailun. Koska sit vois vaan nostaa niinku jalat pöydälle ja laskeskella niitä. Tai 300 euroa, mitä vuodessa tulisi sieltä striimauksesta. Ei vaan, siis nyt tällä hetkellä, kyllä itse asiassa tällä hetkellä niin kuin inspaavaa on keikkailu. On mulle semmoinen, niin se on vähän niin kuin kuninkuuslaji niin kuin musabisneksessä mun mielestä se, että jos sen saa toimia, niin sitten on kaikki hyvin. Mutta jos niin kuin lopun ikää pitäisi valita jompikumpi, niin kyllä mä jättäisin musaelämää ja sitten vetäisin ihan Levy and the Leavings, sinä vaan kirjoittelisin lisää biisejä, enkä keikka olisi koskaan. Ja siis nytkin on tulossa kuitenkin loppuvuonna iso keikka. Teillä on rähennä 20-vuotissynttärit pikkujoulupiirin joulukuun alussa. Ja mulla on tässä rundia muutenkin solokeikkoakin vielä siihen mennessä. Että kyllä keikkailu on, se on parasta hommaa. Kumpi mieluummin, kulkisit vuoden ajan kommandona vai pitäisit samoja sukkia vuoden ajan? Vuoden ajan kommandona! Niin, mutta tossahan niin olisi helppo silleen, että kyllä mä sanon sen verran niin henkilökohtaisesta hygieniasta, että jos 365 menee samoin boksereille, niin heitä puolessa välissä vaikka pois. Silleen, sit vedään edes puoli vuotta kommandona. Mut sukat on niin siinä ja tässä, mut en mä pystyis... Mä tiedän, että joillain artisteilla, en sanota nimiä, mut Lauri Tähkä, niin oli sellaiset keikkasukat, että se veti yhden kesän joka keikkat samat sukat, ja ne oli sellaisia muovipussissa niiden keikkabussin perässä. Ja mä joskus sain ottaa hatsit niistä. Se oli sellainen juttu, niin kuin, mutta se on. Terkkui, love you. Elastinen, kyllä mä tämän niin kuin kruunaan, että äijä voitti. Sä et jäätynyt kertaakaan, kysymyksissä. Joo. Tää on hyvä. Käykää kuuntelemaan uutta biisiä, me nähdään sunkaan sitten taas. Varmaan toivottavasti areenakeikka. Moro!